Niin, hyvää huomenta kaikille. Ja nyt kun puhutaan terveydestä ja hyvinvoinnista, niin minut on kutsuttu puhumaan kuolemista. Vähän synkkä alku, mutta hyvin tärkeä sanoma tässä tälläkin tutkimuksella. Ja tämä tutkimus perustuu meidän vähän vastikään julkaisemaan tutkimukseen, joka julkaistiin Euroopan kansanterveyslehdessä. Ensimmäinen kirjoittaja oli Venla Lehti, joka toimii sekä Turussa että Helsingissä, mutta minä sitten THL:ssä pääsin tätä pääasiassa hänen työtänsä esittelemään. Meillä ensimmäinen ongelma on, kun teemme rekisteritutkimuksia, on määritellä, kuka on maahanmuuttaja. Ja kun katsotaan lainsäädäntöä, niin meidän tietosuojalainsäädäntö, EU:n tietosuojadirektiivi määrää, että etnisestä taustasta tai rodusta ei saa kerätä tietoja. Ja tässä näette naapurimaasta, olen Karolinskassa myös 20% professorina, näette, että tässä on ruotsalainen maahanmuuttajaperhe, siinä on kuninkaallinen perhe, josta äiti on maahanmuuttaja ja isänkin äiti oli saksalainen prinsessa. Ja tämmöisiä pohdintoja pitää tehdä, kuka on oikeastaan maahanmuuttaja. Kun teemme rekisteritutkimusta, niin sen me saamme tiedot väestörekisteristä jokaisen suomalaisen, Suomessa asuvan syntymävaltiosta, kansalaisuudesta, äidinkielestä ja maahantulovuodesta. Ja näiden perusteella sitten voimme päätellä, kuka on maahanmuuttaja ja ei. Ja näin teimmekin ja etsimme 31.12. vuonna 2010 kaikki 15 vuotta täyttäneet, jotka on muualla syntyneet kuin Suomessa, mutta ovat Suomessa kirjoilla tuona päivänä ja saimme 185 000 maahanmuuttajataustaista ja heille poimittiin sitten Suomessa syntynyt, Suomessa asuva verrokkihenkilö, joka oli sitten iän sukupuolen ja asuinkunnan mukaan samanlainen. Ja sitten pyysimme tilastokeskusta näiden henkilöiden 3 vuoden kuolleen tiedot, jotta voimme seurata näiden tutkimushenkilöiden kuolleisuutta. Näitä kuolleita oli niin, että 0,7% maahanmuuttajista ja 1% suomalaistaustaisista kuoli tämän seurantajakson aikana. Eli tästä jo näette, että maahanmuuttajien kuolleisuus on pienempää kuin suomalaistaustaisilla. Tämä ei tullut meille yllätyksenä siitä vähän myöhemmin. Kun me vielä vakioimme taustatekijöitä, niin huomasimme, että maahanmuuttajalla 23% alempi kuolleisuus, kuolemanriski, miehillä pikkusen alempi 20% ja naisilla 22%. Ongelma tässä meidän aineistossa on, että meillä ei ole tietoa, minkä takia he ovat Suomeen tulleet. Eli täällä on sitten kaikki maahanmuuttajat yhdessä. Mutta näillä aineistoilla pystymme katsomaan edelleen, että mistä he ovat kotoisin. Ja koska maita on pari sataa, niin niitä kaikkia tietystikään ei voinut katsoa. Joudumme sitten aika vähän väkivallalla yhdistelemään näitä eri maaluokkia. Eli katsoimme erikseen muissa pohjoismaissa syntyneitä Venäjä ja entistä Neuvostoliittoa, sitten länsimaita, Itä-Eurooppaa, Pohjois-Afrikaa ja Lähi-Itää, Saharan eteläpuolista Afrikkaa, koko valtava Aasia oli yhtenä ryhmänä ja sitten vielä muut maat. Jos meillä olisi paljon enemmän maahanmuuttajia, voisimme tehdä tarkempiakin tutkimuksia, mutta kun meillä oli poikkileikkausaineistoja, maahanmuuttajia on vähän ja seurantakin varsin lyhyttä, kuolleisuus vähäistä, niin joudumme tämmöisiin kategorioihin sitten tekemään rajauksen. Kun me katsotaan maaryhmittäin, niin tässä on erikseen miehet ja naiset. Nähdään, että länsimaista olleilla miehillä ja maahanmuuttajilla ja Suomessa syntyneillä ei ollut tilastollisesti merkittävästi korkeampaa tai matalampaa kuolleisuutta. Mutta sitten kun katsomme näitä muita ryhmiä, Pohjois-Afrikkaa, Lähi-Itää, Saharan eteläpuolista, Afrikkaa ja Aasiaa ja muita maita, niin siellä on noin 40 tai jopa 50% pienempi kuolleisuus. Syykin tähän selviää kohta. Naisilla, kun katsottiin, naisilla kuolleisuus on ylipäätänsä pienempää, niin siellä ryhmät Venäjä ja entinen Neuvostoliitto, Pohjois-Afrikka ja Lähi-Itä sekä
ja tuo Aasia olivat kaikkein parhaimmassa asemassa, kun mitataan kuolleisuutta. Katsoimme kuoleman syy ryhmittäin ja tautikuolleisuus oli miehillä noin viidenneksen vähäisempää ja naisilla neljänneksen vähäisempää. Tuolla pistää silmänsä tämä alkoholikuolleisuus, joka oli niin miehillä kuin naisilla noin 70% pienempää kuin suomalaistaustaisilla. Eli tämä on se selitys, miksi maahanmuuttajat kuolevat niin harvoin. Tietysti epidemiologiassa ihminen kuolee oikeassa elämässä vain kerran, mutta seuranta-aikana sitten lasketaan seurantaan, suhteutetaan seurantariskiin. Sitten kun katsomme ulkoisia syitä ja ulkoisissa syissä katsomme erikseen tapaturmia, itsemurhia ja muita ulkoisia syitä, jotka on pääasiassa tappoja ja murhia, niin nähdään sielläkin, että miehillä on lähes puolet pienempi kuolleisuus. Ja tämä liittyy myös tähän alkoholin käyttöön. Suomalaisten miesten nämä murheelliset tapaturmakuolemaluvut, niin se liittyy valitettavan usein alkoholilla. Sitten katsomaan naisille, niin naisilla näitä tapaturmakuolemia on vähemmän, mutta sielläkin itsemurhakuolleisuus naisilla oli jopa 66% pienempää kuin suomalaisilla. Sitten katsomme vielä kuolleisuutta maassa asumisen mukaan, eli ne henkilöt, jotka ovat vasta ikään tulleet, niin heillä se kuolleisuus oli pienempää, mutta mitä kauemmin Suomessa oltiin, niin pikkusen se kuolleisuusero suomalaisiin nähden väheni. No, oliko tämä yllätys? Tämä tulos ei ollut, koska tiedetään, että on niin sanottu terve maahanmuuttajailmiö. Eli kun katsotaan kaikkia maahanmuuttajia, niin ne ihmiset, jotka muuttavat tai pystyvät muuttamaan maasta toiseen, ovat yleensä terveempiä kuin ne, jotka eivät muuta. Eli ne, jotka on Suomeen jääneet, niin heillä saattaa olla terveysongelmia, hyvinvointiongelmia, jotka sitten estävät itse muuton. Maahanmuuttajat on yleensä valikoitunut ryhmä, jos on hyvin sairas tai vammainen, niin voi olla hankaluuksia muuttaa. Joissain maissa on rajoituksia, täytyy olla terve ennen kuin pääsee muuttamaan. Ja yleensä nämä maahanmuuttajien elintavat ovat parempia kuin siihen maahan, mihin he muuttavat. Ja tämä erityisesti Suomessa ja tämä alkoholi osoittaa, että erot ovat varsin merkittäviä. Täällä on myös pieni aineisto-ongelma. Jos ihminen sairastuu maahan tullessa, niin voi olla, että hän muuttaa takaisin. Ja sitten tietysti seuranta loppuu, kun maasta muutetaan. Mutta jotkut eivät välttämättä tee näitä maahanmuuttoilmoituksia. Sitten he jäävät elämään meidän rekistereihin ikuisiksi ajoiksi. Jos meillä olisi ollut pitempi seuranta, niin tilastokeskus kyllä siivoaa näitä rekistereitä, jos ei henkilöstä mitään kuulu, onko se nyt 7 vuoteen, niin se kyllä poistuu sieltä niin sanottuun passiiviväestöön. Mutta tässä meillä seuranta oli 3 vuotta ja semmoista karsintaa emme vielä voine tehdä. No, me puhumme tänään paljon palveluista ja jos on idea on se, että maahanmuuttajat on terveitä, niin eihän he sitten palveluita sitten tarvitsekaan niin paljon. Ja näin suomalaistutkimukset ovat osoittaneetkin, että maahanmuuttajat eivät käytä enempää terveydenhuollon palveluita kuin suomalaiset. Poikkeuksena on alle 30-vuotiaat naiset, joilla on paljon raskauksia ja synnytyksiä. Mutta se, mikä meillä on ongelma, että me ei tiedetä, miten nämä palvelut sitten kohdentuu, eli saavatko maahanmuuttajat niitä palveluita, kun he tarvitsevat. Ja tässä riskinä on, että maahanmuuttajat ovat terveitä nuorena, mutta erinäisten syiden vuoksi heistä tulee vanhoja ja sairaita. Ja tähän tarvitsemme tietysti pitempää seurantaa ja myös tätä kuolleisuusseurantaa tarvitaan. Seuraavissa esityksissä varmaan näemme, että miten tämä suomalaisen terveydenhuollon järjestelmän periaate, että kaikilla on yhtäläiset oikeudet saada hyvää hoitoa ja palvelua taustastaan riippumatta, niin näemme, miten se Suomessa toteutuu. Kiitos. Paljon kiitoksia Mikalle ja sitten olisi jälleen
yksittäisen tai parin kysymyksen vuoro. Tapio on siellä kysymässä, minäpä tulen tähän. Joo, Tapio Halla Tampereelta. Se jäi mulle vähän epäselväksi, että miten se ikä tässä oli huomioitu, että kun maahanmuuttajat ilmeisesti on yleensä nuorempia kuin suomalaiset, niin oliko se ikä jotenkin otettu huomioon tässä kuolleisuudessa? Eli nämä verrokkiväestöt, niin oli iän sukupuolen ja alueen mukaan kaltaistettu, eli he ovat samanikäisiä ja samaa sukupuolta ja asuvat samalla alueella. Meillä on edelleenkin Suomessa suuret erot Itä- ja Länsi-Suomen välillä, niin yritimme tätäkin huomioida tässä asetelmassa. Ja sitten tietysti nämä kuolleisuusluvut oli vielä vakioitusen seurantajan mukaan, plus sitten iän ja sukupuolen ja sosioekonomisen taustan, eli mahdollisimman hyvä mahdollisimman hyvin vastasivat sitten nämä ryhmät toisiaan lukuottamatta sitä maahanmuuttajataustaa. Hyvä. Kiitoksia. Lämmin kiitos, Mika. Ja sitten Natalia saa jatkaa suoraan perään. Ole hyvä.